Seuraavaksi harjoittelemme ensuflan, joka on yksi kuubalaisen salsan peruskäännöksistä, perusasioista. Ensufla tarkoittaa vastapäivään suunnan käännöstä. Ja se näyttäisi tältä, että kun me ollaan täällä kuopeassa, eli tässä avoimessa otteessa y, ka, ko ja vi, ku, se, niin me tehtäisiin y, ka, ko ja vi, ku, se. Okei? Me voidaan näyttää tässä vielä näin päin ensin, eli me tehtiin y, ka, ko, vi, ku, se, y, ka, ko ja vi ja ku ja se. Okei? Katsotaan ensin viejän askeleet. Eli viejät. Me tehtiin siinä pausissa vasemmalla jalalla taakse, y, ka, ko ja oikealla lailla eteen vi, ku, se. Niin nyt kun me lähdetään tähän käännökseen, niin vasen jalka astuu ykkösellä taakse, 1, 2, 3. Eli me käännytään pikkusen ikään kuin tänne meidän, tai niin kun vasen lähtee taakse, 1, 2, niin kolmosella meidän rintakehän suuntaan pikkusen kääntynyt tonne päin. Sen jälkeen oikea jalka astuu vähän taakse, 5, kutonen on paikalla, 6 ja 7 on oikealla jalalla vähän eteen. Eli käytännössä se näyttäisi tältä, me astuttaisiin taakse, ka, ko ja taakse ja eteen. Eli vasen jalka astuu ykkösellä taakse, 1, 2, 3 ja oikea jalka astuu vi, ku, se. Ja 7 on tärkeä astua eteen. Eli nyt kun me katsokaa, kun me tehdään tämä yhdessä, niin viejän askeleet. Eli 1, 2, 3 ja taakse, 6, eteen. Hyvä. Seuraajat, meidän askeleet. Me ollaan tehty oikealla jalalla tässä taakse. Eli me tehtiin oikea, vasen, oikea, vasen, oikea, vasen. Niin nyt se meidän kääntymissuunta on täältä meidän vasemman kyljen kautta, eli vastapäivää. Eli me astuttaisiin ykkösellä taakse, 1, 2, 3. Eli käytännössä seuraajat, me käännetään meidän vasemman kyljen kautta, 1, 2, 3. Eli kolmosaskel oikealla jalalla, kun sä astut, oikea, vasen, niin me käännetään samalla meidän selkä. Sen jälkeen vasen jalka astuu pikkusen taakse, vi, kutosella mä lähestyn viejä, 6 ja 7 me käännettäisiin vielä. Se on ehkä helpompi hahmottaa, kun me tehdään sitä tässä yhdessä. Eli seuraajat, me astutaan taakse, ka, ko, vitosella taakse vasemmalla, vi, ku, se. Okei? Me näytetään se vielä näin päin tästä. Eli seuraajat mä astun oikea, vasen taakse, vasen, oikea, vasen. Eli ideana olisi se, että mä käännän tänne viereen käytännössä vasta sillä viimeisellä iskulla, sillä hitaalla askeleella, eli 7. Eli se olisi nopea, nopea, hidas, nopea, nopea, hidas. Yes? Yleisin virhe, mitä tässä yleensä seuraajat saattaa joskus aluksi tehdä, on, että me lähdettäisiin peruuttaa, mutta sitä me ei tehdä. Eli 1, 2, 3, niin mä en lähde tästä taaksepäin peruuttaa, vaan vitosella pitäisi vielä nähdä viejä. Vi, ku, se. Yes? Hyvä. Ja nyt sitten viejät, jos me mietitään tätä meidän kättä ja niitä viepejä, niin me voidaan valmistaa, eli prepata tämä meidän ensufla suunnan käännös niin, että me viedään ykkösellä hiukan meidän kättä tuonne viejän näkökulmasta vasempaan etuviistoon, eli 1. Se antaa sellaisen mukavan pienen vastaliikkeen vauhdin sille ja se suuntaa silloin seuraajalle selkeämpi. Eli ykkösellä käsi heijaa ihan pikkusen vasempaan etuviistoon, sitten 2, 3. Käytännössä kolmosella seuraajan on pitänyt jo mennä täältä käden alta. Eli viejät, kun me lähdetään täältä, niin 1, 2, 3. Kolmosella me pystytään käytännössä jo näkemään toiselle. Sitten tämä käsi laskeutuu rentona alas. 5, 6 ja 7 meillä tulee taas kontakti tänne, eli se viejät, meidän käsi tulee tänne selkään. Ja näytetään se vielä näin päin. Eli täältä tulisi 1, 2, 3 ja vi ja ku ja se. Okei? Ja nyt kun me ollaan tässä asennossa, niin tästä me tehtäisiin dilekeno, eli se avaus. Eli se tarkoittaa sitä, että viejät astuisi vasemmalla jalalla eteen, niin seuraajat oikealla jalalla taakse, tulisi 1, 2, 3, jonka jälkeen seuraajat voidaan mennä vi, ku, se, tänne uudestaan tänne avaukseen. Tästä olisi tietenkin mahdollista mennä myös suljettuun otteeseen, mutta tehdään nyt tänään toi avaus tuolla tavalla. Eli me näytetään nyt yhteen ilman taukoja. Ensin me tehdään ensufla, eli toi käännös,
ja sen jälkeen sieltä suoraan se avaus dilegeno. Vi, ku, se. Eli y, ka, ko ja vi, ku, se. Vielä tästä eteen y, ka, ko ja vi ja ku ja se. Ja käytännössä seuraa, kun me ollaan tässä ensuflan jälkeen näin, niin me astutaan oikealla lailla taakse ykkösellä. Eli 1, 2, 3 ja sitten mä astun täältä vasen, oikein, vasen. Eli jos me lähdetään sitä täältä pausista asti, eli kuopea, y, ka, ko ja vi, ku, se. Ensufla, y, ka, ko, vi, ku, se. Dilegeno, y, ka, ko ja vi ja ku ja se. Jonka jälkeen voitaisiin tehdä vaikka uudestaan pausa. Näin. Okei? Okay. Ja tosiaan nyt meillä on nämä 2 perussuunnan käännöstä tässä meidän kurssilla opeteltu. Eli se ensimmäinen käännös oli se myöntäpäivän käännös, dileg si, y, ka, ko, vi, ku, se. Ja sitten toinen käännös oli toi ensufla, suunnan käännös. Ja nyt kun vielä puhuttiin, mennään musiikin kanssa. Dale, vaya, prenda. La